Huomenta. Kello on 10:50. Pitäis käydä hakee Sameli tosta. Kyyti on siellä ja täällä on valoppaa. Toivottavasti hän jää herran. Santeri, missäs me ollaan? Me ollaan Reisjärvellä, me ollaan tekemässä tärkeet hommaa peruskoulutuksen eteen. Sievii parikymmentä minuuttia matkaa. Hyvä fiilis, nälkä. Mut onhan tää tempauksen juttu se, että me lähdettiin tänne Sieviin. Ei olla edes vielä sielläkään. Reisjärvi, kyllä. Ihan vaan tän Suomen peruskoulun takia. Kyllä. Ja yksi noppa. Julius, missä ollaan? Leppälän koululla. Joku ehkä kattelee meidät tuolta sisältä. Vähän vilkkuilee, mitä ihmettä me tässä koulun edessä tehdään, kun kuvaillaan täällä. Tänne tultiin tempaamaan. Eiköhän mennä. Sen lisäksi, että oltiin niinku hyvällä asialla, niin oli oikeesti hauskaa. Toki tästä 12 tunnin ajosta mä en niin tiedä. Nyt on sit vissiin tempaamiset tältä vuodelta temmattu. Sitten ei muuta kuin Niko ja Julius kaivelemaan Kiiskylän koululta. Nimenomaan. Pissatauko ei auta muukaan. Loppuko pissapoika? Joo, mut hei, mulla on niinku nyt ihan fun fact, tiekkö? No. Yleensä aina puhutaan, että apua kun on mini-displayportti tarvii ja apua ja tarvii donglea, niin nyt oli sellainen case, että jopa ThinkPad olisi tarvinnut donglea, ei riittänyt enää liitännä, olisi tarvinnut olla vanhanaikainen DVI-liitäntä. Hetkellä ollaan jonkun Sanelin, Sanen nettikauppa. Ajettiin Jyväskylästä sinne Kangasalalle. Tässä matkan varrella tää Kangasala tässä mukavasti ei tullut yhtään koukkua. Niin vain 2 tuntia. Santeri tuli tänne katsoa polon talvirenkaisiin vähän vanteita. Ja se on netistä nuo kattelut ja ihan hyvän näköiset ne on. Mutta nyt tuo talon isäntä ei oikein tiedä, mitkä puttikoot näissä on. Ja tosiaan ajettiin Santeri kanssa tuon pihaan, niin Santeri lähti siinä ovelle ja vukkas mulle, että että me sitten yksin kuulemme. Toi uudestaan. Jos on alkuvuodesta oleva 0,4 oktaavia, niin sitten ne käy, mutta jos on loppuvuodesta oleva 0,4 oktaavia, niin sitten ei käy. Perhana, kun ei ole työntä mittaa edes mukaan. Millä sitä mittaa, jos ei tönäri? Siellä näyttää olevan uudet vanteet takakontissa. Pakko ottaa snappikavereille, nyt on meinaa ostettu. Miksi ukolta on ostettu vanteet? Joku remmi siellä kuulemma vähän.
Ei voi sanoa legendaarinen Paulo, herran jumala, jättää tien päälle. Eikä se jätäkään, mutta kinkkuu perhänä sitten vähän haisee palanoin. Eikä tässä kai, tässä on pakko niin ruveta koneinsinööriksi, joten miettii, että mitkä laakerit täällä vinkkuu. Siellä näkyy ThinkPadia. Mitä meillä sieltä löytyy? Sieltä löytyy avoinna Word-tiedosto, ihminen ryhmässä luentotehtävä 3, palautus noin tunti. Ei ku mikä? Julius puhuu huolestuneen tyttöystävälle, että voi mennä vielä pitkään. Meikäläinen ihan rauhassa vääntää täällä deadline 3 tunnin päästä oleviin juttuja ja sit perkele lentää pöllö tai huuhka ja tuo tielle ja sulat vaan pöllöä. Ei kyllä ollut tarkoitus, mutta ei ollut paljon tehtävissäkään. Tänään on kyllä tapahtunut meillä. Mulla on punainen valo pysähdynyt, herran jumala. Oli. Hyvät ihmiset, tässä meillä on 2 murhaajaa. Siis ihan niinku sä vaan pyörisit silleen tälleen. No eiköhän se siellä ole jäänyt happea ottaa siihen pientareen. Mutta kyllä täytyy sanoa, että on aika moni tapahtumia tätä tänään ollut. Ja eikä siinä kaikki monessa maakunnassa ollaan käyty, ollaan vähän Samelinkaan laskeskeltu, ei vielä ihan varmaa, mutta kyllä mun mielestä siltä on tärkeää, että tämä peruskoulutus saa huomiota. Kaikille ei kuitenkaan oikeutta tähän peruskoulutukseen. Se on sellainen aare, mitä meidän suomalaisten pitää vaalia, että se ei ole mikään itsestäänselvyys. Jaettiin. Onko kirkas? Ei yhtään. Ei tää on kirka, kun tää on 80-luvun Suomi-disco. Kirkaa voisi olla